Järvellä sitä ollaan tuossa kalastuksen parissa. Puolen kilometrin pihän kotto, niin loppu bensa. Onneksi tämä ei ole raskas soutta. Mä en saa hyvin keulasta soovettua. Yhdellä melalla. Tässä kun ei nyt aeroja ole, niin se on yhdellä melalla mäntä. Ei tullut hoksattua, että nyt kun on ajanut pikkumoottorilla, niin kyllähän se imassa on tuo kone, niin onhan siellä koko päivät ollut ajettu, mutta ei kalassa oltu, mutta en niinku älynyt tarkastaa sitä bensatilannetta siinä. No, nyt soudellaan.